Joo, siis haluan nopea tähän videon alkuun sanoa tässä, kun olen täällä Share Factorissa, että mä en yhtään tiedä, mutta mulla tässä videossa äänet vähän kusi, että mä en ymmärrä yhtä, että miksi, mutta ensi videoon mä yritän kohdata se ja näin. Nauttikaa tästä videosta ja toivottavasti ei haittaa. Tervetuloa taksi uuden videon pariin, Tarantin 25, ja tänään pelataan Rocket Leaguea, yllätys yllätys, mutta tämä ei ole tällä kertaa tämmönen live-kommentari, vaan tämä on tämmönen jälkeenpäin selostettu, että mä pelasin about viikko sitten, joo tästä taitaa olla just viikko, viikko just, pelasin muutaman matsin Rocket Leaguea, kun olin kipeänä tai oksennustaudissa, niin tuli sitten pelattu Rocket Leaguea tätä 1v1 aika paljon, ja ylipäätänsäkin tuli pelattu Rocket Leaguea, niin mä sain sitten muutaman hyvän tämmösen 1v1 matsin, niin meinasin sitten tehdä nää tälleen videolla, että mä pelasin placementteja 1v1 ranketissa, niin sain 9 voittoa ja 1 häviön 10 pelistä, että se on aika hyvä kun miettii, mutta niin, tässä ollaan nyt niissä ensimmäisessä pelissä, että peli on mennyt vasta 23 sekuntia ja olen häviöllä 2-0, että se ei vaikuta oikein kauhean hyvältä, että tein koko ajan jonkun helpon virheen. Tässäkin tää oli helppo. Mä en tiedä mitä mä satuin tekemään ton niinku. Tein vaan tolleen helppo oman maalin ja kaveri sai sitten helpon 3-0 johtoaseman. Ja niin, elikkä siis enää. Nyt tässä myös samalla kun on, niin nyt tänä viikonloppuna kun mä julkaisen tän videon nyt varmaan torstaina, todennäköisesti tuntuu julkaisemaan torstaina, niin sunnuntaina ajetaan formuloissa Bahrainin GP, ja mä nyt hankin uuden formulapelin, hankin Formula 2018 pelin, joten kertokaa nopea kommenteissa, koska mä tuun sen ainakin tietämään, että mä tuun striimaamaan formulaa sunnuntaina ennen oikeita formuloita, että haluatteko, että mä striimaan siinä uudemmasta pelistä sen Australian GP, mitä mä striimasin silloin aikaisemmin jo, vai että pelaanko mä sen Australian GP niinku iteksen läpi ja sitten pelaan vaan sen Bahrainin GP siellä, että jos se menisi sillä, että mä kuvaisin Australian, mä vetäisin tylin one shot qualifying semmosen niinku yhden kierroksen aika-ajoin ja sitten 25% kisa ja sitten se olisi se Australia ja sitten Bahrainin GP olisi sitten lyhyet aika-ajot ja 25% kisa, vai että sitten jos mä vedän niinku pelkällä Bahrainin GP:llä, niin se olisi sitten kokonainen aika jo ja kokonainen kisa. Niin kertokaa kommenteissa, että kumma, haluatteko ne molemmat vai että vaan se Bahrainin GP, koska se sitten tarkoittaa sitä, että mun pitää perjantaina tai lauantaina pelata se Australian GP sitten itseksen läpi. Ja katsois sitä, vaikka tekisi sitten mahdollisesti jonkun videon, vai haluatteko nähdä se striimissä. Niin kertokaa nytten, että mä oon nytten hankkinut sen pelin ja mä oon nyt itse pelannut semmoista pelimuotoa kuin Champions mode, että sitä on ollut kiva, mutta ei oo kyllä onnistunut oikein, mutta niin, pitää harjoitella tota peliä. Mut niin, itse Rocket Leaguein pari, niin saatiin nyt yksi maali tehty kavennukseksi ja tässä nyt ei kestä pitkään, niin tulee toinenkin maali, että vastustajalta pikkunen virhe, että ei osu palloon ja en, voin kyllä samastua, että en kyllä mäkään kauhean paljon osu palloon, mutta tällä kertaa se meni toisinpäin, ja näemme koostetta, ja peli on 4-2. Eikä kestä pitkään, kun peli on jo 3-4, että ollaan aika hyvin saatu kiinni, että aikamoinen comeback on tulossa tässä vaiheessa. Mä myös oon miettinyt vähän tätä, että striimaisi Rocket Leaguea, mutta kun Rocket League on en mä nyt tiedä, onko tää nyt oikea termi, mutta se vie niinku mun pelilöistä, mitä mä yleensä haluaisin striimata, niin jopa eniten netti, että niinku, jos mä striimaan Rocket League, niin se todennäköisesti helpommin se striimi lagaa, kuin että se, että striimaisin Fortnitea samalla laadulla ja tälleen. Niin se on vähän huono, mutta pitää katsoa. Mä haluaisin kyllä todellakin striimata tätä peliä. Koska muutenkin sitä on nykyään tullut pelattu paljon enemmän, kuin nyt tää crossplay on tullut tähän ja tehnyt siitä vähän tätä niinku kiinnostavamman peli. Siitä eikä kestä pitkään, niin tullaan tasoihin. Peliä on pelattu 2.30 ja peliaika on jäljellä 2.30 ja peli on tasan 4-4, että tää käy vielä niinku jännittäväksi, että miten tää, että me oltiin 4-0 tappiolla ja nytten ollaan jo 4-4 tasoissa, että aika niinku jännä ja
ja mikä yllätys, yllätys, niin peli on jo 5-4 meillä, että päästiin, ollaan tehty aikamoinen comeback tähän tässä vaiheessa jo, että ei varmaan ihan heti olisi uskonut, niin kuin en olisi heti ajatellut siinä peli alussa, että tuun vielä en nyt voittamaan, en lupaa vielä, että voittaisin, mutta niin kuin, että en, niin kuin, että tulisi vielä niin kuin 4-0 jo tappiolta vielä tasoihin, mennään sillä nyt. Ja näin, 6. maali, että nyt on vastustajalta niin kuin, vastustaja on niin kuin ihan niin kuin kuset housussa, mennään vaikka sillä sanalla. Ja peli päättyy siihen, että mä voitin 6-4, tehtiin aikamoinen comebacki ton pelin aikana, että peli oli 4-0, oltiin häviöllä ja mä vielä voitin sen siitä. Siitä hyvät, kivat expat ja level 64, vai 3, kumpi? 63, niin. Ja sitten toinen matsi oli semmoinen, että me saatiin aika kova Rocketeer vastaan, mutta tässä mä sain hienosti tehty yhden 1-0 maali, että tää Rocketeer, tää oli oikeesti kova, että mä sain tosi hyvin, tämän pelin mä itekin palasin ihan sikahyvin. Jos mulla ei näkyisi toi, että mä olisin niinku masteri, niin tuo voisi oikeesti varmaan luulla, että mä voisin olla myös joku Rocketeer tämän pelin mukaan, mutta en mä oikeesti. Nää on just näitä yhtiä harvinaisia pelejä, missä oikeesti tyyliin, sanotaanko, että kaikki jutut onnistuu. Koska tää peli oli semmonen, että tää oli vähän tämmönen, että tästä sitten tämmönen munkki tonne suoraan, että sain hyvin tuli mulle suoraan se pallo, niin sain jatkettu. Et tosiaan peli on pelattu jo yli puolet ja johan 2-0, mutta sit tässä vaiheessa tulee itseltäni pikkunen virhe ja sitten se kostautuu hänen maalikseen. Enää 20 sekkaa jäljellä, kun käy tämmönen juttu, että tulee kolmas maali, että tää Rocketeer tässä nyt, jos oikein muista, niin tässä näette, se on Rocketeer. Elikkä se on ainakin joku 100 level. Mä ite on, no nyt se 63 level, mutta yli 100 level, mutta se on nykyään myöskin vähän helpompaa päästä sinne, kun saa sitä XP:tä vähän enemmän kuin normaalisti ja tälleen, mutta niin. Peli on siis tosiaan 14 sekuntia jäljellä ja sitten tässä vaiheessa tajusin, että sehän luovutti jo, että tosta helppo tommonen ilmanen maali, niin ja tässä kuten näkyy, niin winner by forfeit, elikkä voitto niin kuin luovutuksella, että helppo voitto siitä. Pelattu 9 placementtia, joista 8 on ollut voitto ja 1 on ollut häviö. Ja tästä saatiin myös tämmönen Great Ferokiti, että mä nyt on myös, mulla nyt on avaimet loppunut tässä pelissä, että mä nyt oikeesti tuun säästämään näitä greittejä, että sitten joskus tulevaisuudessa voisi tehdä joku great tommosen opening video, että me ollaan tähän Auvonkaan molemmat ollaan nyt ainakin ite, en tiedä Auvosta enää, mutta siis ainakin ollaan säästämässä noita greittejä, että sitten jossain voisi aukasta niitä vesille enemmän samaan aikaan, kuin että koko ajan olisi niitä avaimia, että silleen enemmän samalla kerralla kuin että vähemmän monella kerralla. Joo. Sitten tuli toinen Rocketeer vastaan, joka myös on aika kova pelaa. Tää peli mulla onnistui myös ihan sikahyvin. Tääkin oli ihan kiva torjunta tossa, että sillä oli helppo maalipaikka, mutta mä pääsin sitten just estämään sen vielä siitä. Tää tyyppi osasi pelata kaikkea ilmapalloa ja kaikkea tämmöistä ilmassa palloa ja näin, että tää ei todellakaan ollut helppo vastustaa. Mä sain tehty aluksi hyvällä säkällä sen ekan maali ja sitten tulee toinen tämmönen kaukoveto, mikä sitten tulee tommonen pikkuinen ilma, tommonen ohjausvirhe ja näin mä saan toisen maalin tehty. Et peli on minuutin ja 2 sekunnin jälkeen 2-0 mulle. Tässä vaiheessa tuo pallo tulee niin kovaa, että mä saan sitä loistavan paikan ja 3-0 on peli, ei mene kuin minuutti 6 sekkaa ja mä johan jo 3-0 ja tässä näkee, se luovutti ja mä sain kolmannen voiton ja elikkä tässä videossa 3 voittoa, 3 matsia, elikkä ihan aika hyvin niin kuin. Ja tästä mä pääsin 9 voitolla ja 1 tappiolla Silver 3 Divisiona 3, joka on kyllä aika semmonen, että
olisi voinut kuvitella, että olisi vähän paremmin päässyt. Mut niin. Ja siis tää on nytten, tää gameplay joku viikko vanha, ja viikon vanha, niin mä oon tällä hetkellä Gold 1 Divisiona 3. Yllättävän hyvin on mennyt pelit. Ja tässä mä mietin lopuksi, että vois näyttää statsit. Mä oon pelannut yhteensä 400 matsia, joista 50, ja mun voittoprosentti on 53. Mä oon tehnyt maaleja yhteensä 847, syöttöä 167, torjuntoja 244. Voittoja siis mulla on 400 matsista 212, MVP on ollut 93 kertaa. Ja tässä näkyy nämä muut statsit, jos haluaa katsoa. Mut niin, tässä oli tää pikkuinen Rocket League-video, että kiitos jos katsoit. Pistäkää kommentteihin sitä, että haluatteko tähän livestreamissa ne kaksi kilpailua vai se yhden kilpailun. Ja please pistäkää nyt sitä kommenttia. Se oli Raatikainen25, me nähdään seuraavan videon parissa. Heipä hei!